yhteistyökumppania. Ekaa kisa ajaa Verkasen Lassi ja nappaa kärkipaikan, mutta mennäänkö vähän liian lujaa? No yksi meni, mutta ei Lassi. Ja se toi Konsta, joka käy Virtasen Nikon, tulee kakkospaikalla. Haminolainen yhdistasella ja kolmospaikalla numerolla 102 Kouvolasta Räntäkoulu, Nemevaara, Kärkitarpeen ja Euromassa Räntälä yhteistyössä tulee kutospaikalla. Aha, nyt mennään piirtää nyt niin paljon toi Kuittisen laiteet ja nyt se tussahti ja nurin meni ja laapottikin sinne. Saman tien Laumu, Kykkänen menee kärkipaikalle. Nyt onkin tiukemman puoleista taistelussa. Edessä mennään sen verran lujaa, että ei riitä. Finaaliin Kykkänen, Metsola. Oho! Nyt oli oikein erikoinen lähtö, kun on 4 pelistä pois ja ilman liputuksia, niin lujaa sitten pysytään tuolla kärkipaikassa. Niin on pyörähtämässä, mutta ei. Nyt vähän piirretään. Nyt on niin kova taisto, että tuosta ei hyvä seuraa ja niin siinä käy. Arola nousee kärkipaikalle. Se nouseeko Lindholm kakkoseksi. Nyt sai Jalkasen laite siipeensä. Pysähtyy Totti. Ahne tulee kolmantena. 4. nousee Sukkula. 5. Virtanen. 6. tulee Tuomala ja keskeytys sitten Jalkaselle tuohon paikkaan. Ja omalla eikä mainittavaa kilpailuja sanalta, mutta kukas sinne päräytti? Se oli Kärkkäinen numero 15, en ole vielä ennen nähnyt täällä. Kohtuullisen tasainen lähtö, ennen sanoisin. Ja kolina on jo hirveä, katsotaan pölyn selvittyä sitten kuka sieltä tulee. Sen Jänsäkin on kyllä siinä vauhdissa. Mitä tekee sitten Hyppänen vastaan Kanerva? Nyt on pyynti päällä ja Hyppänen pihalle. Se näytti jo niin huolestuttavalta tuo vauhti ja kyllä siinä niin kävi. Ja hienosti on Kaartisen Jetta siinä kakkospaikalla. Liukkonen nousee sitten. Ja lähtö on sitten liikkeelle. Kykkänen hirveät on taistelut sieltä. Harri Kykkänen. Harri Laapotti sinne kärkeen meni. Menee Kykkäset ja Laapotit sekaisin, kun molempia on parit kappaleen siellä. Kyllä minusta tuo on Viiantti ja hienosti Outi Raikainen siihen kakkospaikalle. Kiihdyttää Hakkarainen näyttäisi tulevan siihen sitten kolmospaikalla. Ai ja mikä siellä nyt sitten kävi? Nyt tuli tälliä sen verran, että hommat ja paperit Solmussa ja Jaana yhteistyökumppanina. 20 numerolla mentiin, niin Arto tulee siinä kakkospaikalla 28-vuotias Erikki ja Hollalasta Kalkkisten urheilua tulee hänen seuraansa Viksus Kiveri. Ja nyt tonne ulkopuolelle lähtee hakemaan ulkoa linjaa noin keltaisella VV:llä, mutta kyllä tuo kärki menee. Ja kyllä Tanska vaan sieltä vääntää ruoppaa, niin nyt pyörähtää Tanska, ruoppa nousee kärkeen. Sitten sitä kakkosen tulee kolmantena 4-2. Rukkula, Ruotjoki, Haavisto. Nyt viedään Rukkulaan Litra pitää. Pyörähti siihen taas sammua koko laitteet ja kyllä pääsee jatkamaan sitä matkaa. Jyrki Rahikainen hieno pohja. Varpeni siinä katoi nelikko tässä vaiheessa. Aha, Tolvasta viedään Pekkoille. Jo Lehtinen on Pekkoille matkaa. Autopuumillahan Matilainen haastaa turpeesta ihan tiukasti siinä. Nyt on naimisissa 2 autoa, se on suma selvä, kuka se selvittää nolaa. Ja se tietysti selvittää sen tilanteen pidemmällä. Kohta Härkäsellä vetoakseli poikki, kun siellä oikein vedätetään vanhatalon perässä. Voi. Ei irtoa. No Laapottihan pistää ihan taistelun päälle. Nyt on semmosia, Korhonen pyörä
kun teille sanotaan,